Ei tästä pojat jumalauta tule yhtään mitään. Kaikki on lopussa. Te saatte lähteä. Hei, alijohtaja. Luuletko, että kun perse sitten ennen kytänyt viikkotolkulla sinä norsun perseen reunalla, niin luuletko, että se olisi tiennyt, että se jonain päivänä lentää siitä helvettiin, kun se norsu pielasi? Miten? Ettei se siihen mitään taloa rupea rakentaa. Ulos! Ei, alijohtaja, älä nyt siihen rupea synnyttää, kun Dille puhuu. Ulos! Halkamäki. Ajattele tätä. Koko norsulauma on kuollut norsurutta. Paikalle sattuu yksi raatokärpä. Mitä se teet? Ajatteko se kertoo kavereille? En usko. Ei niin. Se funtsaa, että nyt kävi ihan järjetön säkä. Se aterio, jos se jaksaa, niin sit se menee ilmoittaa muille, että baari on auki. Jekka! Rauhoitu! Ei karhukaan riehu koko aikaan. Ne vetää välillä puolukoita, tajuut sä? Juuri näin!